Kun pörssit sulkeutuvat ja uutiset kerkevät hetken hengittää, jälkimarkkina avautuu. Podcast, jossa pureudutaan sijoittamiseen, talouteen ja yleiseen maailman menoon. Äänessä Jaso eli minä, joka seuraa tapahtumia jälkikäteen, mutta ajattelee usein etukenossa. Hei ja tervetuloa taas jälkimarkkinan pariin. Aiemmin tällä viikolla sijoittajat ympäri Suomen kokoontuivat Helsingin messukeskukseen Sijoittaja 2025 messutapahtumaan. Messuilla oli esillä taas tuttuun tapaan paljon Helsingin pörssin yhtiöitä ja erilaisia sijoituspalveluita. Lisäksi siellä oli paljon erilaisia esiintymisiä ja puheenvuoroja, ja nämä oli jaettu 4 eri lavalle. Osittain nämä meni aina sitten vähän päällekkäin, että oli vaikea päättää, että missä nyt menisi se itselle mielenkiintoisin puheenvuoro ja mitä nyt menisi kuuntelemaan. Eli kävin siellä myös itse pyörähtämässä vaimon kanssa. Omalle kohdalle mielenkiintoisin oli varmaan toi Pyn Eliten standi. Siellä tuli vietettyä jonkin verran aikaa ja höpiskeltyä sitten siellä työntekijöiden kanssa. Ja toki käytiin sitten kuuntelemassa päälavalla Pyn Eliten perustajan eli Petri de Ryngin esitys Vietnamista. Se oli erittäin mielenkiintoinen. Eli Pyn Elite on varmasti monelle suomalaiselle jo entuudestaan todella tuttu. Se on Suomen yksi kaikkien aikojen menestynein tämmöinen erikoisrahasto, joka on perustettu jo vuonna 1999. Tämä rahasto sijoittaa lähinnä Aasiaan, ja alkuaikoina he keskittyivät lähinnä Thaimaan pörssiin, mutta nyt viimeiset 10 vuotta kaikki sijoitukset on tehty nimenomaan Vietnamiin. Ja ihan tyhjin käsin ei tarttunut standiltäkään lähteä, että sieltä tarttu mukaan tämmöiset hienot kahvimukit Pyn Elite-logoilla, eli kiitos vaan paljon näistä. No täällä messulla oli myös esillä sitten tämmöinen yhtiö, joka tullaan listaamaan Helsingin pörssiin joulukuun alussa, ja jonka osakeanti on tälläkin hetkellä avoinna. Eli Freimeri, ja Freimerin osakeantiin voi osallistua Nordnetin ja Danske Bankin kautta. Freimerin liiketoiminta on siis tuottaa tämmöisiä äänieristettyjä älykkäitä työtiloja, eli tämmöisiä koppeja. Kokoja taisi muistaakseni olla ainakin tämmöisiä 1 hengen koppeja, mitä itsekin kokeilin. Sitten oli 2-4 hengen ja taisi olla jopa 6 hengen koppeja. Nämä kopit oli aika vahvasti esillä tuolla messuilla, niitä oli joka puolella siellä ja niitä sai ihan käyttää ja kokeilla. Joo, kuten sanoin, niin kokeilin myös itse näitä koppeja ja ne oli jo erittäin mukavia. Ne eristi tosi hyvin semmoisen, varsinkin messuilla, missä on paljon ihmisiä, niin semmoisen yleisen hälinän sieltä ympäriltä. Ne blokkas kokonaan ne. Ja oli silleen ihan mielekkäitä. Vaimon kanssa vähän kokeiltiin sitten silleen, että toinen on sisällä ja toinen siitä ihan siitä lasin takaa siitä puhuu, niin se puhe kyllä kuuluu sinne sisälle, mutta sitten taas ulkopuolelle niin ei oikein kuulunut yhtään mitään, mitä siellä kopissa puhuu. Eli silleen soveltuu kyllä ihan hyvin, jos haluaa jotain puhelua tai videopuhelua rauhassa ottaa, niin ne ei kyllä sieltä kopista ulospäin kuulunut oikein millään lailla, vaikka oli siinä ihan vieressä. Näissä kopeissa oli sitten sisällä semmoiset ihan kaikenlaiset USB-latauspistokkeet ja virtapistokkeet läppäreille. Sen lisäksi siellä oli semmoinen kosketusnäyttö, mistä pystyi säätämään valaistusta esimerkiksi sen mukaan, että onko kirjoittamassa jotain tai osallistumassa vaikka videopuheluun tai muuhun neuvotteluun. Tämmöisellä pikaisella tutustumisella nämä itse kopit kyllä vaikutti todella mukavilta ja päteviltä tuotteilta. Hintoja ei tosin ollut kyllä näkyvissä, tai ainakaan silleen niin selkeästi, että mä olisin ne huomannut. No sit mä toki vierailin yhtiön nettisivulta ja sieltä vähän kattelin heidän noita taloudellisia tavoitteitaan. Niin sieltä pisti silmään lähinnä toi, että tavoitellaan yli 10% vuotuista kasvua, mutta silti sitten osinkopolitiikan mukaan jaetaan 70-90% tuloksesta osinkoina ulos. Eli ilmeisesti tämä haettu kasvu ei vaadi ihan kauheita pääomia tai investointeja, koska jos se voidaan toteuttaa sitten myös siinä tapauksessa, että jaetaan kuitenkin valtaosa tuotosta osakkeen omistajille ulos yhtiöstä. Eli tästä voisi kehittyä tämmöinen suomalaissijoittajien tykkäämä osinkokone, mikäli siis vaan pääsevät näihin itselleen asettamiin tavoitteisiin. Mutta mikäli kiinnostaa lähteä tähän osakeantiin ja ryhtyä tämän Freimerin omistajaksi, niin tutustukaa ihmeessä yhtiön omiin sijoittajasivuihin tai nettisivuihin ja sieltä tonne sijoittajat-osioon. No näillä messuilla julkaistiin sitten taas tuttuun tapaan vuoden sijoittaja ja vuoden sijoitusteko äänestyksen tulokset.
No tässä vuoden sijoittaja-äänestyksessä oli ehdolla finaalissa 5 ehdokasta, eli ehdokkaat olivat Ronja Roms, asuntosijoittaja, kirjailija ja talousosaamisen puolesta puhuja. Sitten oli tämmöinen Instagram-tili kuin Finanssiveli, eli hän julkaisee ilmeisesti talousaiheisia huumorijuttuja. Sitten oli sijoittaja, kirjailija ja somevaikuttaja Merja Mähkä. Tämän lisäksi oli sitten talous- ja sijoitusvaikuttaja Jussi Halme. Ja sitten oli Sampsa Tikkala, eli Jeppets, joka on varsinkin tuolla X:ssä jakanut kuukausittain aina näitä hurjia sijoitustuottojaan. No sitten tässä vuoden sijoitusteko-kategoriassa täällä oli kolme ehdokasta, ja nämä olivat Investigame-hanke, eli tämä on jonkinlainen Vaasan ja Tampereen yliopistojen tämmöinen yhteishanke, jossa pyritään sitten opiskelijoita tutustumaan vastuulliseen sijoittamiseen tällaisen pelillistettyjen ratkaisuiden avulla. Toisena ehdokkaana oli sitten Martta Liitto, joka antaa erilaisia käytännönläheisiä talousneuvoja ja oppeja. Ja kolmantena oli sitten Pauli Komsin osakesijoittajan ABC-kirja. No voittajaksi näistä sitten selviytyi tässä vuoden sijoittajakategoriassa Merja Mähkä ja sitten tässä vuoden sijoitusteossa Martta Liitto. Eli onnea voittajille. No otetaan sitten vielä tämmöinen pikakatsaus yleisesti markkinoista. Eli 27. marraskuuta torstaina Jenkkien kaikki pörssit onkin kiinni paikallisen kiitospäivän takia, eli sillä suunnalla ei ihan kauheasti varmasti tapahdu yhtään mitään. Mutta sitten kun katsotaan tästä vaikka S&P 500-indeksiä, niin vaikka tuolla oli aika syvääkin hetkellistä pudotusta, niin noista pohjalukemista niin ollaan aika pikaisesti myös noustu taas. Ei ihan nyt tonne kaikkien aikojen huippuihin, mutta ei kyllä enää ihan kauhean montaa prosenttia olla sieltäkään jäljessä. Eli en tiedä, onko tässä sitten kyseessä tämmöinen niin kutsuttu kuolleen kissan pomppu, eli ensiksi tullaan iso pudotus ja sitten vähän niin kuin se kuvainnollisesti kissa vetää sen viimeisen pomppunsa ennen täydellistä sitten romahdusta, vai mikä tässä on kyseessä. Mutta tämä sama kaava toistuu, ei ole ainoastaan toi Jenkkien puoli, eli katsotaan vaikka Bitcoinia, niin tuolla se on kävi tuolla 80 000 dollarin pinnassa, ja nyt se on jo yli 91 000 dollaria, eli sieltä on kuitenkin taas jo reilu 10% tosi nopeasti noustu. Bitcoinin kohdalla kyllä ei olla vielä lähelläkään sitten noita all-time high-lukemia, eli tuolla 126 000 dollarissa suurin piirtein on se Bitcoinin all-time high, siinä missä S&P 500 oltiin jo ihan muutaman prosentin päässä. Mutta vähän samanlaista kaaviota, että ylöspäin pikkasen tullaan. Ja tämä sama toistuu ihan myös täällä Helsingin pörssin puolella. Eli samanlainen pitkä kuin jyrkkä tiputus, ja siitä on nyt lähdetty sitten toipumaan. Vaikea sanoa, että mikä sitten on tässä lopputulema, eli jatketaanko loppuvuosi nousua, vai tullaanko taas näkemään sitten vielä joku vähän isompi korjaus. No yksi asia, mitä markkinat varmasti sitten odottaa ja seuraa silmä kovana, on ainakin sitten, että miten nämä neuvottelut Ukraina ja Venäjän välillä, tai Venäjän ja Yhdysvaltojen välillä menee. Eurooppahan siitä prosessista on sysätty lähinnä kokonaan syrjään, eli me ollaan tämmöisiä sivusta seuraajia tässä asiassa. Mutta sitten toinen asia, mitä markkinat varmasti kovasti seuraa, niin on, että nyt onkin tullut jo sitten vähän kääntynyt kelkka tuolla, että sieltä voisikin tulla ihan hyvä korkojen tiputus sitten joulukuussa, eli se olisi sitten todella positiivista, niin sen prosentuaalinen todennäköisyys on kasvanut, että sieltä tulisikin sitten pudotus, mikä aiemmin oli vähän sitten, että nähtiin, että ei tule ainakaan mitään isoa, mutta nyt taas on sitten vahvasti mielipide sen puolella, että sieltä jonkinlainen pudotus sitten joulukuussa tultaisiin näkemään. Niin nämä sitten ehkä voi olla tekijöitä, mitkä vaikuttaa hieman positiivisesti nyt sitten markkinoihin. Mutta on semmoinen yleisfiilis edelleen kyllä joka puolella havaittavissa, että
vaikka nyt me otetaankin vähän jotain nousua, niin ei se tarvitse kuin yksi pieni huono uutinen tai edes epäilys jostain tarpeeksi isosta asiasta, niin kyllä se syöksykierre on sitten taas siinä valmiina. Mutta tämä oli tämmöinen hieman tavallista lyhkäisempi video. Hyvää viikonloppua kaikille. Muistakaa laittaa kanava seuraukseen ja nähdään taas ensi kerralla. Näkemiin.